Viikonloppuna eli 5. ja 6. lokakuuta elokuvatutkija Aleksei Dunajevski kertoo suomalaisen elokuvan historiasta. Luento alkaa huomenna päivä 3. Karjalan kansallisessa kirjastossa. 5. lokakuuta Aleksei Dunajevski luennoi suomalaisen elokuvateollisuuden historiasta vuodesta 1896–1980-luvun alkuvuosiin. Luennoitsija kertoo siitä, miten kansainvälinen ja kansallinen poliittinen ja kulttuurinen konteksti ovat historian eri vaiheissa vaikuttaneet suomalaisen elokuvatuotannon kehittämiseen, sen päämäärien kartoittamiseen, ideologisten ja esteettisten vaikutteiden omaksumiseen ja yleisön tavoitteluun. 1960-luvun rakennemuutoksen ja television tulon jälkeen elokuvien katsojamäärät romahtivat, mutta 1990-luvun lopun jälkeen katsojaluvut ovat olleet taas nousussa. 6. lokakuuta Aleksei Dunajevski perehdyttää kuulijoita nykyaikaisen elokuvatuotantoon. Hän korostaa ennen kaikkea Mika ja Aki Kaurismäen panosta suomalaisen elokuvateollisuuden kehittämiseen. Kaikki kiinnostuneet ovat tervetulleita kulttuuritapahtumaan.